Markkanenkin, mun täytyy mennä sisälle, kun kello on jo niin paljon. Ai niin, sulle vielä iltapala. Kauhea nälkä. Elina, meepäs jo nukkumaan. Joo, mä meen koko ajan. Huomenna mä meen sit Nikitilla pitkän laukkamaasta. Elina, nyt nukkumaan. Joo, mä meen. Kauhea jano, pakko käydä juomassa. Meidän täytyy kyllä myydä meidän kaikki eläimet. Mitä? Niin täytyy ja muuttaa pienempään asuntoon, joka on lähempänä kaupunkia. Täytyy, mutta ei kerrota vielä Einalle. Puhutaan lisää huomenna. Kuulitko, onko Elina hedeillä? Oi ei. Mä käyn nyt katsomassa, mitä kolinaa tuota ylhäältä oikein kuuluu. Täällä kyllä mitään ole. Ehkäpä Elina putosi vaikka sängystä. Sängyssä on. En tiedä kyllä mikä kolina oli, mutta nyt mä menen nukkumaan. Elinan ovi on kyllä ärsyttävä. Ai vitsi! Missä se mun patja nyt oli? Ai niin, tuolla nurkassahan se on. Nyt äiti äsken meni nukkumaan. Mä soitan Moonalle. Miksei se vastaa? Kuka mulle nyt soittaa? Roosakin varmaan kohta herää. Moi Elina, miksi keskellä yötä soitat, koska mä yritän nukkua? Joo, mutta kun mä kuulin, että äiti äsken aikoo myydä meidän kaikki eläimet. Ja me joudutaan muuttaa johonkin kaupunkiin. Okei, heippa. Eikö se nyt... Vitsi se lopetti! Mikäköhän Elinaa vaivaa, kun keskellä yötä soittaa? Moona on kyllä yöaikaan tosi rasittava. Vitsin auringon paistee. Nyt ei auringon paista silmiin. Elina, kello on jo 8. Joo, mutta kun nyt on viikonloppu, niin vielä hetki. 5 minuuttia, sit tuut. Milloin voitaisiin kertoa tästä Elinalle? Sitten kun kaikki on jo valmiiksi järjestelty. Mutta sitten se tulisi Elinalle niin yllättäen. No, katsotaan sitä sitten. Huomenta, heippa. Kävikö Elina tässä? Se menee antaa Nikitalle ruokaa. Huomenta Nikita, nyt sä saat omenoita ja porkkanoita. Siis Nikita, arvoa mitä. Äiti ja iska aikoo myydä sut ja ne ei oo vielä kertonut sitä mulle, mutta mä tiedän, koska mä salakuuntelin niitä.
Eikö se ole kauheeta? Eikö sä kuuntele mua? Moikka Nikita, nyt mun pitää antaa pupuillekin ruokaa. Pupu, tässä on teille porkkanaa. Kuule lammas, sunkin pitäisi jo herätä. Älä lammas määmättele. Nyt mäkin meen ottaa jotain aamupalaa. Aika kiireellä lähit ulos. Sori vaan. Eikö muutaa aamupalaksi? Ei oo nyt kaupassa ehditty käydä. No jaha. On kyllä aikamoista, kun ne edes kunnon aamupalaa saa. Elina, nyt! Jotko sais nyt mua kaada? Hei, kyllä mäkin kaaduin. Mitenköhän tulee telkkarista? On kyllä hyvä ohjelma tää minun taloni. Jarkko, älä istu pöydällä. Anteeks. Mä nyt tässä lähdenkin sinne eläinlääkäriin, joka ei kyllä yhtään menesty. Nyt mä kyllä menen soittamaan sille Moonalle. Ai niin, nää ympärilläksitkin pitäisi tehdä. Mulla on kyllä nyt paljon tärkeämpääkin asiaa. Vastaa nyt. Taas mulle soittaa joku. Moi Elina, mitä nyt taas? No siitä samasta asiasta, mistä mä yritin kertoa silloin yöllä. Sä puhuit jostain sun vanhempien myymisestä. No ei, kun siitä, että mun vanhemmat myy meidän kaikki eläimet ja kodin ja kaiken mahdollisen. Eli ne myy sutkin. No, me voidaan ostaa sut. Heippa. Et lopeta! Oh, voi vitsi, se jo lopetti. Äiti, mun on sulle yksi kysymys. Voidaan me ostaa Elina? Anteeksi, kuinka? Miksi minä Elinan ostaisin ja miksi sille se olisi myynnissä? Ei ihmisiä voi myydä. Kyllä kuule, orjia voi. No, Elina ei ole orja. Mistä sä ikinä sitä tiedät, vaikka Elina olisikin? Moona ei tunnu kiinnostavan. Moona ei kiinnosta mikä? Ei mikään! Eikö Moonaa kiinnosta mikään? Sä et nyt ihan tajunnu. Kukaan ei tajuu mua. Mä yritän tehdä nää ympälläksyt. Kasvit tarvitsevat vettä ja valoa, jotta ne kasvavat. Me opeteltiin tää jo varmaan ykkösluokalla. En mä tätä ympää jaksa lukea. No menen nyt ratsastamaan Nikitalla. Okei. Kuinka monessa kertaa toi oli, kun mä kaaduin noissa portaissa? Ja tää on varmaan viimeinen kerta, kun mä ratsastan Nikitalla. Nikita, mennään maastoon. Mä toivon, että tää olisi vika kerta, kun mä ratsastan sulla, Nikita. Kumpa mä saisin pitää sut? Ravataan! Mulle tuli idea. Otan kamat mukaan ja karkaan Nikitan kanssa.